Morjensta! Nyt olisi luovossa toi mikä Viltasen koneistamo JMS EVK Naiset ja Nuoret. Ja se meidän nuorten siis tosiaan nyt tänä vuonna naisiin, se on jäänyt siellä naisissa SM:ssä. Tää on se, millä me oltiin tallimestaruudessa. On tässä tää. Tää on edelleen tosiaan maalattu. Niin kuin näkyy. Ja tästä nämä listat lähti pois, kun sinne puuttui. Ja 42 on numero. Tällainen. Ja tää auto on vähän vielä kesken. Täytyy sen tehdä tosta tekstejä vähän taas. Juttuun tapaan. Joo. Ja niin. No varmaan nyt sitten jatketaan kohta ja kattoo. Niin tosiaan mä en nyt tiedä. Kun mä tosiaan hukkasin sen Huittisen Inkaar muistikortin. Yllätys. Mä hukkasin sen, missä ne inkaarit on. Niin mä en pysty sitä nyt julkaiseen. Ja Kemora-videon, niin se muistikortti meni rikki. Että mä en pysty niitäkään nyt sitten pistämään tupeen. Mutta jos vaikka tää nyt sitten toimistosta täältä ei tule inkaaria. Mutta mä voin kyllä pistää se Huittisen video, jos mä saatun löytää sen kortin jostain. Mä voin kyllä pistää sen sitten vielä tupeen jossain kohtaa, kun tässä kerkeen. Mutta jatketaan sitten, kun jotain tehdään. Moro. Nyt on joku 5 minuuttia myöhemmin. Hommat on vähän edistynyt. Tuohon on tullut toi. Oviin on tullut noi. Tuolla on tehty noin nuolet. Ja muuta paikattiin tästä nää valoreikkaat, ne valot. Me maalattiin tää ensin, sitten pistin sinne sisälle vaan alumiini poppareilla kiinni, niin se on siinä. No ja sitten takana on nuoli. Ja täällä on toi. Ja ovessa on toi. Sitten tää auto siivottiin. Tänne mä siivosin vähän aikaa sitten. Koelauta putsattu, tuossa on tuo pussi pois. Imuroitu. Ressu on tuo valmiina. Penkki täytyy vielä sitten pistää. Jossain kohtaa. Ja auto rupeaa olemaan kanssa melkein niinku valmiiksi pakattuna. Täällä on kaikki. On vähän liinaa. Tunkki, sammutin. Vähän rattia. Sellaista verkkoa, jos haluaa tehdä tonne syylärin kiviä, pränksyä, pyyhkiää, rengasrautaa, jakohihnaa, petarit, raidetangot, teippiä, ruvimeisseleitä, bensakannu, vettä, renkaita ja kaikki oikeastaan on mitä kisoissa tarvitaan. Teltta tulee sitten vielä mukaan todennäköisesti toho. Se on bussis, mutta muuten on aika hyvä. Ja niin. Miten mieltä muuten ootte? Tää ei liity tähän videoon mitenkään, mutta kävin vähän reenailees tiistaina, kun mä ajan Honkajoella. Sitä reissikisassa mä sain sen luvan. Sen poikkeusluvan. Tiedätte varmaan. Jos te tiedä, niin kumminkin. Kävin vähän reenailees yhdellä Opelilla, niin lähti pinnat irti renkaasta, niin, ei kai siinä sitten mitään, jatketaan vähän ajan päästä, jos keksitään jotain tekemistä sitten, ei muuta kuin jatketaan, mori. Se on muutama tunti myöhemmin, auto on melkein valmis, mutta ei sitten enempää, mutta varmaan siivoon tätä transiittia. Enää jos oikeastaan kun pistää sun yksi aine ja pestä päältä noin matot. Hyvä. Ja täällä on melkein penkki paikalla. Jatketaan. Näytän mikä aine sen penkkiin tulee. Tai pistää penkkiä kaikkiin verohoiluihin. Se on tämmönen.
Oota, nyt ei oikein näy, mennä kasvu. Tää. Näin. Tämmönen, joo. Jatketaan kohta, moro. No niin, nyt on auto pesty. Sitten on sen matot pesty. Ostin miten uusi harja tohon auton pesuun. Tämmönen, mistä tulee niinku vettä. Ihan okosti toimi. Ihan hyvä. Ja niin. No nyt on muutama tunti mennyt myöhemmin. Pissapoika on korjattu. Kärry on perässä. Ja niin. Jatketaan kohta. Moro.